Tervetuloa Starttian podcastiin. Mun nimeni on Ronja Juola ja mä johdattelen sut tänään hieman yrittäjyyden maailmaan. Jos siis mielessä on yrittäjyyden aloittaminen, niin tää podcast on just sulle, sillä nyt sukelletaan yrittäjyyden ensiaskeliin. Mulla on täällä vieraana tänään mies, joka on nähnyt kaiken idean tasolta toteutukseen. Starttian yritysneuvoja Tommi Virkama. Tervetuloa. Kiitos paljon. Moni tietää Vasekin, eli Vaasan seudun kehitys Oyn, mutta Starttia saattaa olla monille vähän oudompi, vieraampi. Mistä Starttiassa on kyse? No se on sitten Vaasan seudun uusi yrityskeskus Starttia, joka on osana Vasekkia. Ja me ollaan osana sitten valtakunnallista järjestöä, laatusertifioitu järjestö. Meitä on 45 uusyrityskeskusta Suomessa. Eli riippuen vähän missä haluaa sen yrityksen perustaa, niin asiakas hakeutuu sitten siihen paikalliseen uusyrityskeskukseen. Ja Vaasan seudulla se on sitten Starttia. Ja Vasekkia ja Starttia omistaa sitten Vaasan seudun 7 kuntaa. Eli siinä on Vaasa, Mustasaari, Vöyri, Isokyrö, Maalahti, Laihia, Korsnäs omistaa meidät. Niin asiakkaita tällä alueella niin palvellaan maksutta. Aivan. Eli jos miettii, että miten teihin saa yhteyden, niin tiedot löytyy Vasekin nettisivuilta varmaan. Näin löytyy. Ja sitä kautta voi varata sitten aika meidän yritysneuvontaan. Eli me hoidetaan sitä Teamsin kautta paikan päällä tai puhelimitse. Aivan. Hyvä pitää mielessä. Kannattaa ottaa nämä tiedot ylös, niin tietää, mistä apua lähtee hakemaan. Vasek.fi. Jos nyt mietitään, että on uusi yrittäjä tai ihminen, joka haaveilee yrittäjyyden aloittamisesta, niin miksen kannattaisi tulla just teille juttelemaan Starttiaan yrittäjyyden aloittamisesta? No kynnyshän meillä on tosi matala, että ennen olen puhunut siitä, että pitäisi olla liikeidea ennen kuin tulee meidän puheille. Olen ottanut askeleen taaksepäin ja sanon, että riittää, että haluaa yrittäjäksi. Niin voi tulla pohtimaan sitten meidän kanssa, että miten siitä ideasta saadaan sitten tavallaan kannattavaa liiketoimintaa, kuinka tehdään, mitä tehdään, niin poispäin ja missä järjestyksessä. Tärkeää on tietää myös, että tämä on maksuton palvelu ja tietenkin tämä on myös luottamuksellista, että idea ei karkaa meiltä sitten eteenpäin siitä, vaan se pysyy meidän ja asiakkaan välillä. No kun joku tulee tänne perustamisneuvontaan ekaa kertaa, niin mistä lähdetään liikkeelle? Mikä on se ydin? No ydin on sitten, että mitä olet tavallaan tekemässä. Keskustellaan paljon siitä taustasta ja tietysti se, että onko tälle, kun me tullaan pikkuhiljaa siihen, että mikä se liikeidea on, että löytyykö sille kysyntää, onko asiakkaita ja näin pois nyt jo, vai pitääkö sitä ruveta pohtimaan meidän kanssa. Että se on aika pitkälle semmoista sparrausta ja keskustelua ja varmasti tämmöistä, että rentoudutaan siinä, koska se voi olla joskus myös vähän jännittävä tilanne tulla keskustelemaan omasta ideastaan, että mitä hän mieltä se yritysneuvoja on. Kun sitten on keskustelussa päästy eteenpäin niin, että me tiedetään liikeidea, mahdollisesti asiakkaita, niin me ruvetaan tietysti puhumaan sitten, mitä vaiheita pitää tehdä. Ja meidän tärkein työkalu on liiketoimintasuunnitelma. Ja meillä on interaktiivinen liiketoimintasuunnitelma, mikä on tuolla pilvissä niin sanotusti. Ja sen kautta sitten keskustellaan ja asiakkaan kanssa sitten sen jälkeen, kun hän rupeaa sitä tekemään. Ja liiketoimintasuunnitelmassa on tekstiosa ja laskelmat. Eli tekstiosuudessa tietysti tulee se liikeidea, mikä on yrityksen tuleva visio, onko se kasvuyritys vai onko se, aikooko työllistää itsensä tavallaan. Ja sitten tietysti minkä tyyppisiä markkinoita löytyy. Markkinointi, myyntisuunnitelma. Tietysti hyvin tärkeää tuntea asiakkaansa ja miten heitä lähestyä ja suunnitelma sille. Tietysti tämmöiset muodolliset asiat, mitä pitää niin kuin laittaa kuntoon, on tietysti vakuutukset, sopimukset ja niin edespäin. Ja sitten tietysti tullaan niihin laskelmiin, missä me sitten tietysti testataan ja happotestataan se, voiko tästä ideasta sitten tulla toimeentulo itselle ja kenties myös muille. Että siitä tulee kannattava toiminta, koska se on se tärkein, se on tämän homman ydin, että liikeideasta saadaan kannattava toiminta.
Aivan. Kuulostaa aika lailla siltä, että teiltä saa apua aika lailla niin kuin monenlaisen yritystoimintaan, että just, että on se sitten tällaista pienempää yritystoimintaa tai suurempaa. On ja se on välillä haastavaa, että kun maailmassa löytyy aika monta toimialaa ja monta erilaista liikeideaa ja sitten osata hanskata sitä ja ohjata ja neuvoa sitä asiakasta, mutta siihen löytyy sitten meidän laaja verkosto, missä me on asiantuntijoita, että mehän sitten ohjataan asiantuntijoiden pariin, eli me osataan vähän tosi monesta asiasta ja me tiedetään, kenen kanssa kannattaa puhua, minkä organisaation tai henkilön kanssa tulee nyt jutella. Ja kun asiakas lähtee meiltä, hänen on niin sanottu to-do-lista, tehtävälista, missä järjestyksessä teet, kenen kanssa puhut ja saa linkkejä, puhelinnumeroita ja avataan heillä tavallaan ovia monen eri suuntaan. Hän itse omistaa toki sen oman prosessinsa asiakas, että kyllä se alkava yrittäjä, aloittava yrittäjä saa ja joutuu tekemään aika paljon, mutta meidän tuella ja avulla. Ja se on varmasti monelle tärkeää nimenomaan, että saa sen avun ja tuen just siinä alkuvaiheessa. Aloittava yrittäjä on monessa eri vaiheessa. Toiset ovat jo aika pitkällä, kun tulevat, niin he tarvitsevat varmasti enemmän tämmöistä vahvistusta, että ovat ymmärtäneet asiat oikein ja vahvistetaan se, että hyvin menee, jatka noin. Tai sitten aloitetaan ihan oikeasti ihan alusta ja sitten se on pidempi sessio tietysti ja vaatii monet tapaamiset. Eli just tämä, että suunnitelmat täytyy tehdä itse, mutta teidän puheille saa kuitenkin ilmeisesti tulla, vaikka suunnitelmat olisi ihan alkuvaiheessa ihan raakileita. Ilman muuta. Me ollaan sen koko prosessin aikana mukana ja me ei saa olla yhteydessä. Me pidetään useampia tapaamisia, jos näin on, jos henkilö niin tarvitsee. Ilman muuta. No, tämä kuulostaa hyvältä ja varmasti sille rohkaisevalta monille aloitteleville yrittäjille, että ei jää siinä alkuvaiheessa yksin, milloin sitä tukea just monesti eniten tarvitsee. Juuri näin. No kun ajatellaan tätä tämmöistä suunnitteluvaihetta, niin minkälaisia laskelmia, suunnitelmia täytyy tehdä, jotta sen yritystoiminnan niin sanotusti voi aloittaa tai kannattaa aloittaa? No alussa on ne kaksi tärkeintä, on tämmöinen investointisuunnitelma, missä käydään läpi, minkä tyyppisiä kenties hankintoja, investointeja pitää tehdä alussa. Eli se on semmoinen laskelma, että paljonko rahaa sulla kuluu ennen kuin sä oot itse asiassa edes rekisteröinyt sitä tai siinä rekisteröintivaiheessa, alkuvaiheessa, alkupääomat ja investoinnit ja niin edespäin. Ja sitten tietysti kun se on selvillä, sanotaan vaikka, että aloittava yrittäjä tarvitsee esimerkiksi 20 000 euroa, niin sitten me ruvetaan pohtimaan, no mistä se raha sitten tulee. Se on seuraava askel. Onko itsellä rahaa ja rahoitusta ja pääomaa, pitääkö olla pankkiin yhteydessä, Finnveraan yhteydessä tai joku muu rahalähde, tai onko mahdollisuutta saada jotain investointitukea. Aivan. Eli monenlaista pitää ottaa huomioon. Ilman muuta, ja se on se alkuvaihe. Ja sitten tietysti on 3 vuoden budjetti, missä me tietysti katsotaan, että arvioitu myynti, mikä on se vaikein itse asiassa arvioida, mikä on uuden yrityksen myynti 1., 2. ja 3. vuosi. Helpommin saadaan kyllä sinne ne kustannukset, mitkä on kiinteät kustannukset, kuten palkat, vuokrat, vakuutukset ja niin edelleen. Niitä pystyy laskemaan. Ja tietysti käänteisesti sitä kautta, kun tiedetään kustannukset, niin me tiedetään ainakin, että mikä pitäisi olla sinun sitten myyntitavoite, jotta se riittää kuluihin ja sitten sinulle jää myös toimeentulo sitten kulujen jälkeen. Aivan. No tämä vähän kuulostaa myös siltä, että täytyy ottaa aina huomioon vähän nämä tällaiset ikävämmätkin puolet, eli yrittäjyyteen liittyy aina riskejä. Moni pelkää niitä riskejä ehkä enemmän kuin olisi ehkä tarve, koska ne on aina kuitenkin jollain tasolla niin kuin osa yrittäjyyttä. Miten te Starttialla autatte ottamaan näitä tällaisia asioita huomioon? Riski on olennainen osa tietysti sitä yrittäjyyttä. Tietysti se riippuu toimialasta, kuinka suuret ne on, riippuu kuinka paljon joutuu ottaa lainaa ja investoimaan suuresti ja näin pois. Keskustellaan niistä, laitetaan ne riviin, poikki ja pinoon ja yleensä kun niitä on käyty rauhassa läpi ja keskusteltu niistä, niin kyllä se pelko hälvenee vähän. Kyllä se on vielä
pitää olla tietoinen riskeistä. Se on hyvä tietää. Pitää olla tietoinen ja tiedä, mistä ne riskit koostuu, mutta miten tavallaan myös pystyy niiltä osittain suojaamaan omaa toimintansa ja itseään. Niin ne asiat käydään tietysti myös läpi, eli vakuutuksia, sopimuksia ja tämän tyyppisiä asioita käydään läpi. Näkisitkö sä, että nämä tietynlaiset riskien tunnistamiset on vähän myös sellaisia yrittäjät tsemppaavia tekijöitä tietyllä tavalla, jotka puskee nimenomaan sit vähän eteenpäin, että hei, mun täytyy ottaa tämä asia huomioon, niin suoritetaan tämä nyt sitten ihan kunnolla. Toki siis mä sanon aina, että pitää olla tietoinen ja huomioida riskit ja varautua kaiken varalle ja näin poispäin, mutta tietysti pitää keskittyä niihin mahdollisuuksiin ja siihen potentiaaliseen hyvään yrittäjyyteen ja kannattavuuteen ja uusiin asiakkaisiin ja myyntiin ja markkinointiin tai tuotteen kehittämiseen tai palvelun kehittämiseen. Sinnehän se tarmo laitetaan. Ja sitten löytyy yhteistyökumppaneita sitten, hyvä kirjanpitäjä, hyvä vakuutusyhtiö ja ehkä hyvä lakitoimisto, joka sitten tukee ja auttaa näissä niin sanotusti riskien hallinnassa. Ja siinähän meillä on, mehän hoidetaan tavallaan se koko elinkaari. Et jää yksin silloin, kun sä oot ollut Startiassa ja se yritys on rekisteröity, niin silloinhan me tavallaan talon sisällä siirretään sitten Startiasta Vasekille sitten se asiakas, koska Vasek hoitaa sitten ne yrittäjät. Niin se suhde jatkuu ensin henkilön kanssa, mutta sitten kun hän on yrittäjä, niin se jatkuu sitten Vasekin toimesta. Aivan. Mutta tässäkin mun mielestä hyvin huomaa sen, että positiivisella asenteella pääsee pitkälle. Monessa asiassa näin asiat on. Nyt kun ollaan päästy keskustelemaan vähän tästä taloudesta, ollaan puhuttu vähän rahasta ja riskeistä ja näin, niin keskusteluun nousee starttiraha. Se on sellainen asia, mikä saattaa monelle herättää paljon kysymyksiä, erilaisia ajatuksia, niin mistä starttirahassa on kyse ja miten sitä voi lähteä hakemaan? Mitä kaikkea täytyy aloittelevana yrittäjänä ottaa huomioon? Hyvä tietää, että se on henkilökohtainen, se on henkilökohtaisen toimeentuloon, eli se tulee omalle tilille, ei sille yritykselle. Se haetaan Pohjanmaan työllisyysalueelta ja se summa on noin 800 € kuussa miinus vero. Ja sitä voi hakea, ensimmäinen hakemus on 6 kuukautta ja sitten on mahdollisuus suoda toiset 6 kuukautta, eli yhteensä 12 kuukautta. Se ei ole tavallaan sen yrityksen toimintaan liittyvää, vaan se on siihen henkilökohtaiseen. Mutta se on hyvä turva, että sä tiedät, että sulla on se verojen jälkeen ehkä 600 €, mikä riittää ainakin ruokaan ja osaan vuokraan tai joku muu. Eli sun ei tarvitse saada se koko toimeentulo sitten yrityksestä, koska on se haastavaa yritystoiminnan alkuvaiheessa saada riittävä toimeentulo ne ensimmäiset kuukaudet. Se on se totuus. Varmasti. Mitä kaikkea täytyy ottaa huomioon tai miten käytännössä sitä starttirahaa lähdetään hakemaan? Se haetaan sitten työmarkkinatori.fi-linkin kautta niin kuin tavallaan ennen. Ei vaadi paljon. Sen hakemuksen täyttäminen ehkä kestää 4-5 minuuttia ja se vaatii sen, että olet koko aika yrittäjä. Sun toimeentulo on tavallaan tarkoitettu, niin että koko toimeentulo tulee yrityksen kautta. Se on lähtökohta. Se on harkinnanvarainen, eli tietysti katsotaan sitä, että sulla on tarve sille, että jos sun yrityksellä lähtee, voiko sanoa liian hyvin käyntiin alussa, niin sullahan ei ole tarve sillä startilla. Se on se tarveharkinta. Plus se, että tietysti päätöksentekijä, työllisyysalue katsoo myös, että tästä voi tulla toimiva ja kannattava yritys. Nehän katsoo myös sitä budjettia, että tästä voi tulla kannattava yritys. He tukevat sen tyyppistä toimintaa. Aivan. Tarve alussa, mutta myös, että siitä voi tulla kannattava toiminta. Kyllä. Osa-aikaisesta voi siirtyä koko aika toimintaan päätoimiseksi yrittäjäksi ja silloin voi myös hakea siinä vaiheessa, koska silloin sä oot siirtymässä ottamaan sitä yritysriskiä. Sulla ei ole muuta toimeentuloa siellä pohjalla, vaan kaikki se sitten raha tulee asiakkailta, eli otat yritysriskin. Silloinkin voi hakea starttirahaa. Niin. Eli käytännössä jos tekee palkkatöitä samaan aikaan, niin ei ole oikeutettu starttirahaan. Ei se ole. On hyvä pitää muistissa.
Ja sitten on tämmöinen pieni muistutus vaan, että voi olla hankalaa, jos siellä on jotain verovelkaa valtiolle tai maksuhäiriöitä, niin se voi vaikeuttaa. Se voi vaikeuttaa rahoituksen saantia, eli pankissa tai muualla, mutta se vaikeuttaa myös starttirahan saantia. Eli aina sanon, että hoitakaa pois ne maksuhäiriöt ja maksakaa ne pois tai tee maksusuunnitelma, niin sitten voi olla oikeutettu sitten starttirahaan, jos niitä olisi. Joo, hyvä pitää mielessä. Usein ajatellaan, että yrittäjän pitäisi olla jonkunlainen tämmöinen supersankari tai yli-ihminen, jotta selviää kaikesta arjen haasteista. Ja tuntuu, että yrittäjät monesti, että ne on aina koko ajan töissä. Niin mistä yrittäjät on oikeasti tehty? Osittain olet oikeassa. Toki monesti pitää olla monitaitaja kyllä, kun yrittäjäksi lähtee. Mutta sehän lähtee siitä intohimosta. Yleensä se yrittäjässä lähtee siitä, että sä tykkäät tehdä jotain, rakastat jotain ja se on hyvä lähtökohta. Koska silloin olet myös valmis uhraamaan varsinkin alussa aika paljon työaikaa siihen ja se ei välttämättä tunnu työnteolta, koska sä teet sitä, mitä sä rakastat. Ja yleensä, jos se on sitä, mitä sä rakastat, niin se on myös hyvä siinä. Ja sillähän pääsee pitkälle, koska se myös asiakas sen myös huomaa ja aistii, että tässä on joku, kehenkä voi luottaa ja tämä on tosissaan nyt matkassa. Silloin sä oot myös valmis hankkimaan lisätietoa, sä kehityt sun muuta ja silloin sun pitää kyllä heittää kaikki sun henkilökohtaiset ominaisuudet peliin, mikä sulla on. Ja jos sieltä puuttuu jotain, pitäisi olla enemmän myyntihenkinen tai ymmärtää taloudesta enemmän sun muuta, niin siihen löytyy apua ja löytyy koulutusta ja löytyy kursseja ja muuta. Tai toisia yrittäjiä, keneltä voi sitten kysyä ja kannattaa verkostoitua sitten muiden yrittäjien kanssa. Mutta sehän on se, että kun varsinkin meillähän on pienet yritykset ja aika paljonhan se on sitten siihen persoonaan sitten sidottu. Ja laitat itsesi likoon, ei ole työntekijöitä, ei ole muita siinä. Niin silloin pitää myös huolehtia omasta terveydestä ja jaksamisesta, että vaikka on kivaa ja tekee sitä, mitä rakastaa ja haluaa kehittää toimintaa, niin pitää myös muistaa huilata ja huolehtia itsestä, koska silloin kun sinä romahdat ja väsyt, niin silloin ei tule toimeentuloa, ei pysty auttamaan asiakkaita ja se hoida oma jaksamisesi ja huolehdi siitä. Eli kaikenlaista kokemuksesta on hyötyä ja ei tarvitse välttämättä ilmeisesti olla mitään tällaisia diplomi-insinöörin papereita tai tohtorin papereita. Et tavallaan se intohimo on se, mikä johdattelee siellä, mutta minkälaista ominaisuuksista sä sanoisit, että on hyötyä niin kuin yrittäjälle, kun sä olet yrittäjä? No tietysti riippuu vähän toimialasta, että pitääkö olla koulutus vai ei, mutta intohimo on se driveri tässä, että haluaa tehdä jotain, mutta tietysti pitää olla joko muodollista koulutusta tai muuta kursseja tai muuten vaan osaamista. Moni yrittäjä lähtee siitä harrastuksestakin tekemään sitä yrittäjyyttä. Kyllä. Ja ominaisuuksia mä sanon, että päättäväisyys on erittäin keskeinen. Sinnikkyys, pitkäjänteisyys, stressin sietokyky. Stressiä tulee joskus joko liikaa asiakkaita tai liian vähän ja sitä pitää vaan sietää. Ja toimeentulo voi olla epävarmaa tiettyinä ajankohtina, niin silloin pitää vaan osata ja uskaltaa puskea eteenpäin. Ja se nuiva puoli tässä on myös, että se pitää kenties myös joskus pitää myös ymmärtää lopettaa. Se on yksi osa tätä yrittäjyyttä kanssa, että oliko väärä ajankohta tai joku muu, niin sitten ehkä voi kannattaa kyllä, että laittaa yritys lepäämään lopullisesti tai hetkeksi. Kyllä. Onko nämä sellaisia ominaisuuksia tai piirteitä, mitkä sä havaitset itse vaikka heti ihmisessä, kun se tulee sinne keskustelemaan yrityksen aloittamisesta? Toki monesta, mutta sitten on persoonia aivan erilaisia, että toiset osaa piilottaa sen intohimonsa hyvin ja toisethan se on your sleeve tavallaan, se on tosi näkyvää. Mutta se vaatii myös, tietysti ei riitä se intohimo, mutta kyllähän siinä on se
tavallinen arki siinä, missä puurretaan ja tehdään sitä työtä. Kyllä. Ei se aina se yrittäjyys kiva ole, vaikka tekee sitä niin kuin mitä rakastaa, niin siellä on semmoisia asioita, mitä pitää vaan hoitaa, jotka ei välttämättä ole niin kivojakaan, että ei se vaan kuuluu siihen ja niitä on kerta kaikkiaan vaan tehtävä. Ja sinä yrittäjänä sun tulee hoitaa, mutta sulla on verkostoja. Sulla on se hyvä tilitoimisto, kirjanpitäjä, sulla voit kääntyä Vasekkiin, voit kääntyä yrittäjäjärjestöön tai jotain, apua saa. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä, kun mainitsit tuossa tuon kirjanpidon. Se on nimittäin itselle yrittäjänä just se kaikista inhottavin osuus yrittäjyydessä. Et kaikki muut kivat jutut, mitä pääsee tekemään, niin ne on ne, mistä nauttii. Mutta noi paperihommat on just se, mitkä on pakko hoitaa sitten. Että saa tehdä niitä kivoja juttujakin. Nimenomaan, ja niitä paperijuttuja pitää kyllä hoitaa, ja kirjanpito on yrittäjän vastuulla. Vaikka Nimenomaan. sulla on kirjanpito, joka tekee sitä, niin se on kumminkin sun vastuulla. Kyllä. Mutta siihen voi paneutua, voi oppia. Nimenomaan, ja oppiminen onkin varmaan se semmoinen tärkein siinä, että lähtee vaan tekemään, niin siinä sitä samalla oppii. Siinä on niitä tylsiä puolia yrittäjyydessä, pitää vaan muistaa sitä se on. Kyllä, kyllä. Toiset toki rakastaa numeroita ja laskelmia ja kirjanpitoa. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Meitä on monen junaan niin sanotusti. Nimenomaan, ja maailma tarvitsee erityyppisiä yrityksiä ja erityyppisiä osaajia. Se on ihan onneksi. totta. Kaikille on oma paikkansa myös siellä yrittäjyyden maailmassa. Yes, just näin. Jos mietitään, että joku on sellainen ihminen, joka ajattelee, että ei vitsi, että nämä ei yhtään kuulosta nyt multa, mutta mä haluaisin ruveta yrittäjäksi, mutta multa ei löydy tämmöisiä piirteitä, niin mitä sä sanoisit tällaiselle henkilölle? Monia asioita tietysti voi kehittää. Niin kuin mä sanoin, sitä voi kehittää tietoisesti, sitä saa koulutusta ja kursseja. Ja sitten kun tiedostaa niitä haasteita itsessään, niin niiden kanssa voi tehdä töitä ja parantaa niitä. Ilman muuta voi kehittyä. Ja kun eri toimialoilla, eri yrityksissä ne tarvitaan erityyppisiä ominaisuuksia, erityyppisiä piirteitä. Ei tarvi olla se supersankari, vaan sehän riittää, kun sä oot hyvä siinä, mitä sä teet ja millä sä teet sitä rahaa ja toimeentuloa. Totta, ja varmasti myös miettii sitäkin, että monilla saattaa olla erilaisia tavoitteita myös sen yritystoiminnan suhteen, että joku haluaa ehkä vaan tehdä sitä, mistä tykkää ja hankkia sen toimeentulon siitä, kun taas jollakin saattaa olla ne tavoitteet siellä, että me lähdetään kasvamaan niin kuin. Ja kaikkea siltä välitään. Nimenomaan näin. Toi aivan loistavaa, jos sä pystyt hankkimaan itsellesi toimeentulon. Saat valita, mitä sä teet, koska sä teet ja miten sä teet, kunhan se on laillista ja näin pois. Mutta sulla on myös velvollisuuksia. Ja toisilla on sitten kasvusuunnitelma, on visio, että tämä kasvaa. Mä työllistän, mä hankin isommat tilat ja näin pois, mä kansainvälistyn sun muuta. Niin totta kai ne suunnitelmat näyttää erilaisilta, ne tarvitsee erityyppistä tukea, ne kaksi vaihtoehtoa, ja sitten löytyy kaikkia siltä väliltä. Toiset tarvitsee paljon pääomaa, alkupääomaa, lainarahaa, toiset lähtee tavallaan satsaa vähän, aina tarvitsee vähän rahaa, mutta ehkä sulla on itsellä sitten se alkupääoma siellä, että ei tarvitse paljon. Se on kännykkä ja läppäri ja menoksi. Tai sitten teet suuria investointeja. Eli kaikki riippuu siitä, että minkälaisia tavoitteita ja unelmia ehkä itsellä on. Ilman muuta. Jos nyt joku ajattelee näin, että jes, nyt mä tiedän, mistä tämä projekti lähtee etenemään, niin mitä sä sanoisit sellaisille, jotka nyt ajattelee, että okei, mä oon nyt kuunnellut tämän podcast-jakson, mitä mun pitäisi tehdä seuraavaksi? Mitä sä sanoisit tällaiselle tyypille? Mitkä on ne seuraavat stepit? Yleensä mä sanon jo, että aloitetaan startiasta. Koska jos sä aloitat pankissa tai jossakin muualla tai haet starttirahaa, niin he lähettävät teidät minulle kumminkin. Tulette startiaan, niin siitä on hyvä aloittaa ja saa sen to-do-listan, sen tehtävälistan, jotta sä saat tehtyä asiat oikeassa järjestyksessä, jotta sä varmistat, että sulla on mahdollisuus saada starttirahaa, sulla on mahdollisuus saada rahoitusta, että ne kaikki stepit menee oikeassa järjestyksessä. Hyvin tärkeää. Kotiläksyt tulee tehdä hyvin. Aina se on hyvä pohja kaikkeen, että olet tehnyt hyvät kotiläksyt. Ja se antaa semmoista varmuutta sitten aloittaa sitä toimintaa, kun niin pitkälle päästään. Kyllä, kyllä. Eli niin sanotusti kannattaa lähteä vaan rohkeasti juttelemaan starttiaan ja sieltä saa sitten ne seuraavat stepit tarkemmin, että mihin tässä kannattaa seuraavaksi ryhtyä.
nimenomaan rakennetaan sitten sillä aloittavalle yrittäjälle se oma prosessi ja oma tie sinne kohti sitä kenties unelmaa. Toi kuulostaa oikein hyvältä. Kiitos Tommi. Kiitos myös kaikille kuulijoille. Mä toivon, että te kaikki saatte tästä sellaisen pienen tönäisyn kohti omia yrittäjähaaveita ja unelmia. Ja mikä tärkeintä tämän jakson jälkeen on muistaa on se, että starttia on täällä just sua varten.